Moi! Mä tein jo monta vuotta sitten videon, jossa mä selitin, mitä tarkoittaa sana niin. Tää on sellainen sana, jota käytetään tosi usein, mutta jota on vaikea joskus kääntää muille kielille. Suomen kielessä on myös muita tällaisia vaikeasti käännettäviä sanoja, joita mä käytän tosi usein ja joita oikeasti käytetään todella usein jokapäiväisessä elämässä, joten tänään mä haluaisin selittää teille, mitä ne sanat tarkoittaa ja miksi mä en aina käännä niitä englanninkielisissä tekstityksissä. Ensimmäisenä sana eli. Mä oon huomannut, että mä aloitan tosi usein lauseen tällä sanalla ja sen voi hyvin kääntää englanniksi so tai ranskaksi donc. Eli se viittaa siihen, että mä selitän jotain aikaisemmin sanottua tai jatkan siitä samasta aiheesta. Tällä tavalla se voidaan korvata sanalla joten. Eliä voidaan käyttää myös lauseen loppupäässä, jos mä haluan selittää jonkun asian toisin sanoin, eli eri tavalla. Jotkut teistä saattaa myös huomata, että eli on verbin elää yksikön kolmas persoonamuoto imperfektissä, mutta näillä kahdella ei ole mitään tekemistä keskenään. Sitten toinen sana on siis. Tää on sellainen täytesana, jota mä käytän ihan huomaamattani. Se voitaisiin kääntää englanniksi so tai like tai ranskaksi ehkä en fait. Sillä voi kans aloittaa lauseen, mutta se ei oikeastaan tarkoita mitään. Siis et ikinä usko mitä eilen tapahtui. Sitä voidaan käyttää myös niinku eli viittaamaan johonkin aiemmin mainittuun tai tunnettuun asiaan. Mä olin siis oikeassa. Se voi myös kuvata syytä ja seurausta, esimerkiksi mä nukuin pommiin ja siis myöhästyin töistä. Tai tarkennusta, kaikki Pohjoismaat, siis myös Suomi. Sitten vähän erilainen sana, ite. Tää tulee kirjakielen sanasta itse ja tarkoittaa oneself. Eli mä ite on myself, sä ite on yourself. Ranskaksi käytetään tällaista muotoa, kun aloitetaan moi je ja niin edelleen. Ja italiaksi kun ylipäätään sanotaan io, koska yleensä pelkkä verbi riittää. Eli tämän tarkoitus on painottaa, että sä puhut susta itsestäs. Tää on tosi yleinen puhekielessä ja taaskaan mä en edes huomaa, kun mä käytän sitä. Se vaan kuuluu tavalliseen suomen puhekieleen. Eli mä halusin vaan nopeasti selittää näiden sanojen tarkoituksen, mutta mä en suosittele, että te opettelette ulkoa nämä kaikki selitykset, tai kun te puhutte suomea, että te miettisitte milloin näitä voi käyttää. Olikohan tää nyt viittaus aiemmin mainittuun, ja sopiikohan tähän nyt tää sana? Ei, niin kuin mä aina sanon, tämän oppimismetodin tarkoitus on harjoittaa teidän kielikorvaa kuulemaan, mikä on hyvää tavallista suomen kieltä. Eli kuunnelkaa paljon ja pikkuhiljaa te alatte automaattisesti tajuamaan, miten käyttää näitä sanoja teidän omassa puheessa. Eipä muuta tällä kertaa. Oikein ihanaa päivää teille. Moikka!